Joo, mä oon karjalaisen Olli-Pekka ja Lajon yleisurheilu ja moukari heitto. Niin, mä oon ihan pienen ikänistä tehnyt, toki aikaisemmin tuli tehty luonnollisesti paljon muutakin, mutta yleisurheilu kuitenkin alusta lähti ollut mukana. Ja sitten se lähti pikkuhiljaa muotoutumaan, että alko moukari lentää pisimmälle ja se tuntui niin kuin mukavimmalta lajilta, niin mitä sitä penskat tekee, sitä mikä niistä tuntuu kivalta, ja siihen mä oon päätynyt ja ihan mukavaa, että on näin pitkälle päässyt. No kyllä se on, lapset heittää noin 2 kilosta, pari 2,5 oli silloin kun mä aloitin, niin oli se kevyin ja siinä on vähän lyhyempi se varsikin vielä, ja kyllä sitä jaksaa veivata ja sitten, että jos maitopurki jaksaa nostaa, niin kyllä sitäkin jaksaa sitten heittää, ja siitä se vaan sitten lähtee, että eihän toi aikuisten moukari, niin se tulee vasta niin kuin virallisesti, niin sit siinä vaiheessa kun on 20 vuotta, että sitä ennen heitetään sitten eri painoisia juniorivehkeitä, että se kyllä niin kuin kaikki pystyy sitä tekemään, jos haluaa, että se ei ole siitäkin. Mitähän sitten sanoisi, että ulottuva kaveri ja sillä lailla, mutta mun parhaat ominaisuudet on ehkä tuolla teknisellä puolella, että mun niinku tekninen osaaminen on sillä tavalla hyvä, että se on kannatellut mua aika pitkään ja että mä en ole niinku niin semmoinen fyysinen kaveri kuin joku sitten voisi olla, että joku muut, että niin ei tässä. Sillä tekniikalla tässä nyt on ratsastettu, sitä on tietysti hiottu ja sen kanssa tehty töitä, että kyllä se tietysti yksi iso osatekijä on, että jaksaa puurtaa ja kova motivaatio ja sillä tavalla, niin se on myöskin yksi lahjakkuuden laji. Kyllä tietysti joka laissa on se, niin kuin se tekniikka on tärkeä ja joka laissa on niin kuin rento suoritus. On paras suoritus, että sillä tavalla se tulee, mutta kyllä moukariheittoa yleisesti pidetään niinku yhtenä vaikeimmista niinku seiväsypyn ohella, että siinä on ensinnäkin, jos miettii, että mitä voimia siinä vaikuttaa, että kun siinä on se pallo, joka kiertää sun ympäri ja sitten kuitenkin niinku, se pitää saada lähtemään niinku sit sinne eteenpäin ja sellaisia erilaisia niinku tekijöitä ja hirmu vaikea laji ja ei todellakaan niinku runttaamalla lähde, että kyllä se on niinku rento suoritus on se kaikista paras suoritus, että sillä tavalla se menee, mutta tietysti niinku mitä nyt johonkin telinevoimisteluun vertaisi, niin siinä on tietysti motoriikka ja tällaista on vielä ehkä rajumpia, mutta meillä on se yksi pyörähdys, mikä meidän pitää osata tehdä mahdollisimman hyvin, mutta sen opetteluun niin menee kyllä yksi elinikä. No kyllä se että päänuppi on kunnossa, niin kyllä sen niin kuin merkitys on hirveän iso, ja varsinkin tekniikkalajeissa, koska se tuppaa just sortumaan se heitto sit sillä hetkellä, kun on se tiukin paikka. Ja siinä on tietysti, tämähän on niin kuin sillä tavalla suomalaisilla aika herkullinen teema, että aina puhutaan siitä, että kenen pää kestää ja tällaista näin, mutta se on, mä sanoisin, että se on, mä oon itse käynyt sen prosessin ja tässä on niinku kolmenlaisia tyyppiä, että hyvin harva, mutta niitäkin löytyy, niin on sellaisia, jotka syntyy valmiiksi voittajiksi. Suurin osa ihmisistä opettelee sen taidon ja siihen menee muutama vuosi ja ennen kuin sen osaa ja osaa suhtautua niihin kisoihin oikealla tavalla. Ja sitten on valitettavasti niitäkin, jotka ei sitä opi koskaan, mutta ei ne yhtään se huonompi ihmisiä. Tässä korostuu se, että kun meillä on niin kuin, ajoitukset on niin kuin sadasosan luokkaa ja homman pitää tulla niin kuin selkäytimestä, että siinä ei niin kuin funtsita niitä juttuja sit yhtään siinä vaiheessa. Ja homman nimi on se, että niin kuin, kaiken muun älinä ja tällaisen pitäisi pystyä niin kuin sulkemaan pois mielestään ja keskittyminen olla ainoastaan siihen suoritukseen, mutta se on ymmärrettävästi tietysti vaikeaa, jos on joku kisa, esimerkiksi olympialaiset, mihin sä oot tähdännyt 4 vuotta ja sit sä oot siinä tilanteessa ja hetkessä siinä vaiheessa niin kun yrität olla ajattelematta, että missä olet, niin se on semmoinen taito, joka
suurimmalla osalla, niin kuin mä sanoin, niin vaatii jonkin verran kyllä opettelua.